Sitten se ottaa mut sit mukaan sinne radalle ja sitten vaan löi mulle kiväärin koulaan ja näytti suurin piirtein, että miten ammutaan. Ja sitten mä aloin siinä sitten ampumaan ja sitä kautta mä sitten niinku tavallaan innostuin ja lähdin sitten seuraavana syksynä ampumaan se koulu. Joo, musta tuntui sillä lailla, että tavallaan mä olin aika hyvä istumatuolta, kun silloin ammuin jo ekaa kertaa, niin sillä niinku tavallaan musta oli jo heti sellainen, mitä musta tuntui, että mä olin niinku hyvä siinä ja mä osuin niinku kymppiä sinne suurin piirtein kesken. Se oli jotenkin niinku kauhean jo omalla tavallaan helppoa mulle ja niinku mä osuin sillä kohtuullisen hyvin, niin sitä kautta tuli niinku onnistumisen tunne ja se oli sitten kiva. Mä sillä kiväärillä aloitin ja sitten mä tavallaan siihen niinku heti jäin ja sitten ilmaisekoulussakin sitä kivääriä ammuttiin ja siihen aikaan meillä ei niinku Haminan vuosiaan ei ollut sillä, että ei oikein tutustuttukaan siihen pistooliin, että se niinku tavallaan oli se kivääri ja sitten se niinku jäi heti sillä lailla niinku veri, että ei tullut sillä ikinä mietittyä sitten. Jälkeenpäin on tietty miettiä, että mitähän se olisi, jos olisi aloittanut pistolilla tai jo haulikolla ampumaan, että olisiko sitä innostunut tai miten siinä olisi joskus pärjännyt, jos olisi tavallaan valinnut toisin, mutta että se kivääri tuli sillä niinku itsestään. Ja pelasin 10 vuotta jalkapalloa. Ja no joo, se oli oikeastaan sellainen toinen iso. Sitten muuten jotain pieniä on harrastellut kuntosalikäynnin ja yleistä pallopelejä kavereiden kanssa ja muuta vasta, mutta ei sillä niin kuin varsinkin harrastusta ei ollut sitten muuta ammunnan jalkapalloiseksi. Mä lopetin huipulle, kun me voitettiin Haminan pallokissoissa silloin joku kolmosdivarin mestaruus. Olisinkohan mä ollut noin 14 kun mä viimeistä vuotta pelasin. Ei, 4-15 kun mä viimeistä vuotta pelasin. Viimeistään se niin kuin siinä vaiheessa, kun 2011 pääsin ensimmäistä kertaa EM-kisoihin ampumaan, niin sen jälkeen se sitten on ollut, niin kuin, ja sitä kautta sitten maajoukkueeseen, ja sen jälkeen mä oon ollut tässä maajoukkueen ringissä sitten niin kuin mukana. Niin siitä lähtien se on ollut enemmän ja vähemmän on ollut niin kuin sitä tavoitteellista tämä touhu. Halu olla hyvä, halu menestyä ja niin kuin, halu tehdä parhaansa ja näyttää muille, että osaa ampua hyvin. Sanotaan, että se on varmaan iso niin kuin käännekohta elämässään sillä tavalla, että nyt mä oon aina tuun olemaan maailmanmestari ja sit tavallaan niin kuin, kyllähän se niin kuin itseluottamuksen kannalta ja noinkin vaikean vuoden jälkeen, kun tulee noin iso palkinto ja pystyy saavuttamaan tollaisia asioita, niin kuin todella hieno juttu itselleen ja sille niin kuin tavallaan onnistumiselle varmasti niin kuin jatkoa kannalta, että sillä omalla tavallaan sellainen niin kuin kivi tippunut harteilta, että niin kuin on oikeasti saavuttanutkin tässä lajissa niin kuin jotain. Tosi hieno juttu ja niin kuin, ei oikein tiedä, pystyykö vieläkään niin käsittämään ihan täysin, että mitä on tullut saavutettua.